Hei, oot varmaan Spyro. Oon kuullut puhetta siitä, miten oot auttanut muita. Voisitko auttaa tyttöystäväni Taraa? Hän lähti ryöstämään kivigolemin hautaa, enkä ole nähnyt häntä sen jälkeen. Etsisin häntä sieltä haudasta itse, mutta kun siellä on niin paljon niitä skorpioneja. Varmasti iloinen nähdessäsi minut, Spyro. Nythän on niin, että minä tiedän tunnussanan, jolla kivigolemin haudan ovi aukeaa. Mutta nyt se on päässyt jotenkin unohtumaan. Ymmärrät varmaan, mitä tarkoitan. Eipä sen niin väliä. Haudassa on kuulemma niin paljon aarteita, että niillä maksaisi vaikka lohikäärmeen lunnaat, niin sanotusti. Selvä juttu. Tunnussana, jolla hauta aukeaa, on... Oletko valmiina? Hölmöläinen! Spyro, sinua ei olekaan näkynyt vähän aikaan. Olen juuri lähdössä patikoimaan. Joskus sitä vain kaipaa menneiden vuosien yksinkertaisia ja vanhanaikaisia iloja, vai mitä? Thank you.
Olen opettanut uuden lemmikkirauskoni kantamaan uusinta teknologiaa. Supertehokkaita vedenalaisia raketin heittimiä. Haluatko ratsastaa sillä ja ammuskella haita? Varo hairatsastajia. Ne käyttävät uusimpia vedenalaisia ja maaliin hakeutuvia JX-5 ammuksia. Yritä väistellä räjähtäviä ammuksia. En halua, että uusi lemmikki niin säikähtää ja karkaa. Yrität... Hieno... Hienosti ammuttu, toveri. Missä opit tähtäämään noin hyvin? Bianca muuten pyysi antamaan sinulle tämän munan. Hän muutti sen vahingossa villamammutiksi 5 minuutiksi, mutta sen pitäisi olla ihan kunnossa. Tänne ryöstämään haudan, kun minä olen uurastanut koko päivän. Olen painellut kytkimiä ja työnnellyt laatikoita. Ja nyt sinä marssit tänne ja luulet saavasi aarteen. No, voithan sinä sen ottaakin. Se oli vain yksi surkea muna.